Terve taas kaikille. Eli viimeistä viedään ennen syyslomaviikkoa. 6 viikkoa takana tällä viikolla, 7. viikko. Ja niille, jotka eivät vaivaudu katsomaan tätä luentoa lopun tiedotteisiin asti tiedoksi, että jos te meinaatte kurssin suorittaa nyt syksyllä 2020, niin projektiryhmä pitää ilmoittaa tämän viikon perjantaihin kello 4 iltapäivällä mennessä. Eli se ryhmien ilmoittamistyökalu menee silloin kiinni, ja sitä ennen kaikki, jotka haluaa sen projektin tehdä tänä vuonna, niin pitää kuulua johonkin ryhmään. Jos ette ole löytänyt ryhmää tai ette tiedä, miten sen meinaa sitten vielä tehdä, vaikkakin kurssi on jo puolivälissä, niin jos ette mitään muuta keksi, niin ilmoittautukaa yhden hengen ryhmänä. Silloin te pystytte jatkamaan asioita eteenpäin. Ja jos te katsotte tätä nauhoitetta joskus myöhemmin, vaikka kesäkurssilla, niin tällä äskeisellä tiedotteella ei luultavasti ole mitään merkitystä teille, mutta siitä huolimatta nyt tässä 7. luentoviikon kohdalla pyydän, että menette Moodleen katsomaan ja tarkastatte, että jos siinä ryhmäilmoittautumistyökalussa on deadline, niin käytte sen ryhmän ilmoittamassa, koska joka tapauksessa projektityö on pakollinen osa kurssia ja teidän pitää kuulua johonkin ryhmään, että te sen voitte palauttaa. Mutta tällä alustuksella siirrytään viikon aiheisiin. Tosiaan 7. luento, ja aikaisemmilla viikoillahan me on nyt puhuttu UML:stä, aloitettu piirtämään jo asioita. Muistutan edelleen kahdesta asiasta. Harjoitustehtävissä pisteitä piirtotehtävistä ei anneta kuin sellaisista vastauksista, joissa on käytetty jotain oikeaa piirtotyökalua. Sen lisäksi, jos teillä on pisteiden kanssa ongelmia tai tarkastuksen kanssa ongelmia, niin olkaa yhteydessä kurssiassistentteihin, jotka hoitaa noiden niin kuin pistelistojen päivittämistä ja ylipäänsä asioita. Mutta tällä viikolla hallinnollisten tiedotteiden lisäksi meidän varmaan pitää myös käsitellä jotain muita aiheita, joten siirrytään tämän päivän agendaan seuraavaksi. Tosiaan aikaisemmin ollaan puhuttu tällä kurssilla nyt luokkakaavioista, käyttötapauksista, use caseista, tällaisista asioista, joilla on päästy alkuun sen kanssa, että miten jotain toimintoja mallinnetaan tai asioita tehdään. Viimeistään siinä vaiheessa, kun mietitään, että minkälainen käyttöliittymän pitäisi olla, minkälainen käytettävyys asioiden pitäisi olla, tai mitä sillä työkalulla tehdään, ja minkälaisia käyttäjäryhmiä sillä työkalulla tulee olemaan, näistä on varsinaisesti hyötyä. Mutta tällä ei vielä kuitenkaan päästä kauhean pitkälle, koska vaikka me tiedetään se, että mitä käyttötapahtumia meillä pitäisi olla, tai minkälainen käyttöliittymä meidän pitäisi suunnitella, tai minkälaisia toimijoita tai minkälaista informaatiota siinä järjestelmässä on, niin meidän pitää varmaan myös pystyä jollain tavalla mallintamaan se, että mitä ja miten nämä eri osat, palikat, moduulit, oliot, luokat kommunikoi keskenään. Ja tähän tietenkin UML:ssä on myös vastaus, niin kuin aina UML:ssä melkein kaikkeen muuhunkin on. Ja tämä tapahtuu joko tapahtuma- tai siis sekvenssikaavioilla tai tila- ja aktiviteettikaavioilla, jos halutaan tehdä jotain yksityiskohtaisempia asioita. Käytännössä me puhutaan siis uusista kaaviotyypeistä, joilla voidaan mallintaa erilaisia toimintoja. Ja itse asiassa, jos ja viimeistään siinä vaiheessa, kun puhutaan noista tilakaavioista, tilakoneista, niin huomaatte, että nämä on täsmälleen sitä samaa asiaa, jota käydään esimerkiksi tietojen käsittelyssä tai algoritmien suunnittelukursseilla läpi. Eli periaatteessa tilakoneet on jo hyvin lähellä sitä, miten joku algoritmi tai järjestelmä toimii tai miten joku sulautettu järjestelmä on mallinnettu, joten me ollaan voimakkaasti menossa kohti käytännöllisiä asioita. Sellaisia, jotka ei enää ole pelkkiä abstrakteja juttuja, vaan enempi sellaisia käytännön toteutukseen liittyviä asioita tai käytännössä toteutettavia konsepteja, jotka voidaan sitten tehdä, kun koodari aloittaa hommat.
Ja ihan luennon lopussa meillä on myös hallinnollisia asioita, mitä kannattaa huomioida periodin vaihtuessa, koska tosiaan tämä on 7. viikko ja seuraava viikko niille ainakin, jotka suorittaa tätä kurssia normaalin syksyn aikataulun mukaisesti. Tämä meinaa myös sitä, että seuraavalla viikolla on tentti ja intensiiviviikko, jolloin ei näitä luentoja pidetä. Tai jos teillä ei ole mitään ensi viikolla, niin silloin teillä on syysloma, joten myöskään silloin teiltä ei edellytetä mitään muita toimenpiteitä kuin ehkä viikkotehtävien palautusta. Eli kaikkiaan tosiaan, mitä tällä kurssilla tehdään, lähtee liikkeelle tästä kalvosta. Sen takia, että tätä kalvoa näytetään joka päivä, tai siis joka luennolla teille, koska tämä sisältää enempi tai vähempi kaikki ne asiat, mitä on tarkoituksena ymmärtää. Ja nyt kun me ollaan vielä, tällä kurssin alkupuolella ja puhutaan näistä yleisistä suunnitteluun, mallinnukseen, määrittelyyn liittyvistä asioista, niin me tietenkin ollaan edelleen täällä vaatimusten ja analyyttisen arkkitehtuurin puolella. Me ollaan jo UML-kaavioilla jonkun verran sivuttu tuota varsinaista rakennettavaa arkkitehtuuria ja komponentteja sekä sitä, mitä niihin komponentteihin oikeasti sisällöt tulee. Mutta kun me puhutaan UML:stä, varsinkin jostain tilakonemallinnuksesta tai yhteistyökaavioista tai aktiviteettikaavioista, me puhutaan kuitenkin sen verran abstrakteista asioista, että meidän enempi tai vähempi me ollaan edelleen määrittelemässä sitä, että miten se systeemi toimii. Sitten kun me ruvetaan toteuttamaan näitä kaavioita tai niiden ominaisuuksia käytännössä, me ollaan sillä puolella, että missä me varsinaisesti rakennetaan jotain. Ja siinä vaiheessa, kun meillä on jotain testattavaa, niin meillä on jo olemassa lähdekoodia, jota me pystytään kokeilemaan, että se nyt täyttää ne vaatimukset ja ylipäänsä toimii niin kuin on tarkoitus. Mutta joka tapauksessa, kun puhutaan UML-kaavioista, niin puhutaan nyt vielä hyvin yleisen tason asioista. Eli käytännössä kaikki nämä UML-kaaviotyypit, joita kakkonen sisältää, että UML-kakkonen sisältää, on enempi tai vähempi tässä. Se, että onko näistä suurin osa hyödyllisiä, on jo useampaan otteeseen mainittu, että ei ole. Ja sekvenssikaavioista meillä oli jo viime kerralla puhetta, mutta sen takia tällä kertaa puhutaan nimenomaan näistä lopuista käyttäytymistä tai toimintoja, tilasta toiseen siirtymistä käsittelevistä kaavioista. Tästä voitte myös päätellä enempi tai vähempi sitä, että jos katsotaan yleisesti ottaen, kun meillä on rakennetta kuvaavia kaavioita struktuuridiagrammeissa, meillä on tuossa keskimmäisessä palkissa käyttäytymistä kuvaavia kaavioita, ja oikeanpuoleisessa on sitten interaktiota tai siis niin kuin toiminnallisuuksia, viestin välitystä kuvaavia kaavioita, niin näistä voi enempi tai vähempi päätellä, että nuo käyttäytymistä kuvaavat kaaviot on hienoisesti ehkä hyödyllisempiä kuin iso osa näistä muista kaaviotyypeistä sen takia, koska tuossa käyttäytymiskaavioissa aktiviteettikaavio, tilakonekaavio ja käyttötapauskaavio on kaikki sellaisia, joita jollain tapaa hyödynnetään. Ja käytännössähän niillä kaikilla on yllättäen myös täsmälleen sama käyttötarkoitus. Ne kuvaavat jollakin tasolla sitä, mitä se järjestelmä on tekemässä tai mitä se järjestelmän on tarkoitus tehdä. Sen lisäksi tietysti, koska kaikki nämä kaaviotyypit on sellaisia, että nämä jollain tapaa liittyy enempi tai vähempi toisiinsa, alkuperäinen ajatus oli siinä visuaalisessa ohjelmoinnissa nimenomaan se, että määritellään UML:n avulla järjestelmä riittävälle tarkkuustasolle kerran, niin sen jälkeen siitä voidaan ottaa näitä kaikkia kaaviotyyppejä ulos. Tai vaihtoehtoisesti näillä kaaviotyypeillä voidaan antaa lisää informaatiota sille kääntäjälle, tulkille, laitteelle, kehitysympäristölle siitä, miten sen systeemin pitäisi toimia. No, tämähän ei tietenkään käytännön tasolla toiminut erittäin hyvin. Se oli liian kompleksinen ongelma ratkaistavaksi. Sen lisäksi tietysti se ei tarkoita sitä, etteikö sitä asiaa edelleen kokeiltaisi, mutta joka tapauksessa niin suurin osa noista rakennetta kuvaavista kaavioista esimerkiksi on sellaisia, joille ei välttämättä löydy ihan hirvittävän paljon käyttöä.
Ja tietysti sekvenssikaavion ja tuon aktiviteettikaavion hyvä ominaisuus on siinä, että ne enempi tai vähempi pystyy kuvaamaan eri abstraktiotasolla samoja asioita. Vastaavasti tuo kollaboraatiokaavio tai kommunikaatiokaavio on taas, joka on mainittu tuolla interaktiokaavioiden ylimpäisenä puoliskona. Se on enempi tai vähempi sekvenssikaavio eri muodossa. Ja sekin käydään tällä luennolla nopeasti läpi sitä varten, koska se on hyödyllistä ymmärtää, mitä se tekee. Eli käytännössä tästä nyt puhuttiin jo edellisellä kerralla. Eli sekvenssikaavioissa tai tapahtumien mallintamisessa, toimintojen mallintamisessa, ajatus lähtee liikkeelle siitä, että kaikki tapahtuu aina jossain järjestyksessä. Esimerkissä puhuttiin siitä, miten meillä on ylinopeuskameroita, joka toteuttaa jonkun prosessin, jonka seurauksena sä pääset maksamaan sen poliisilaitoksen lähettämän heippalapun tai vaihtoehtoisesti joku verensokerimäärän säätely sisäisesti tai vaihtoehtoisesti kurssisuoritusten saaminen yliopistossa. Kaikki nämä on jonkinlaisia prosesseja. Ja tietysti verensokerisäätely insuliinilla muuta vastaavaa on hyvin autonominen prosessi ja me ei tietenkään itse siihen pystytä normaaleissa olosuhteissa vaikuttamaan. Toisaalta se on myös hyvin lähellä sellaista prosessia, jossa kaksi eri komponenttia tai muutamia eri komponentteja juttelee keskenään ja pitää tiettyä järkevää tasapainoa yllä. Vastaavasti sitten taas tuossa ylinopeuskameran tapauksessa puhutaan hyvinkin abstrakteista asioista. Siinä lähetellään sakkolappuja paikasta toiseen ja suoritetaan maksuja. Ja tuossa kuvauksessa ei suoranaisesti oteta kantaa siihen, että mitä siinä tapahtuu, mutta asioita kuitenkin. Eli joka tapauksessa voidaan määritellä jonkinlaisia kommunikoivia asioita ja niitä tapahtumia, viestejä, toimintoja, mitä näin laitteet, oliot, objektit, moduulit, komponentit, mistä niitä haluaa sanoa, lähettää toisilleen. Ja esimerkki kaaviossa tuossa diplomityöprosessia kuvattiin hyvin yleisellä tasolla siten, että ketkä kaikki siihen vaihetyö osallistuu, antaa lausuntoja ja muuta vastaavaa, niin päin pois. No tietysti tässähän nyt ei ole teille mitään uutta, mutta toisaalta sitten taas kaikissa näissä UML-kaaviotyypeissä, mitä me nyt tällä kurssilla tullaan käyttämään, meillä on enempi tai vähempi samat peruskomponentit. Meillä on olioita tai asioita, meillä on tapahtumia, ehtoja, jotain viestejä, mitä ne lähettää toisilleen, mahdollisesti kommentteja ja muita huomioita siinä seassa. Eli kun piirrätte tai suunnittelette siihen omaan projektiin näitä UML-kaaviojuttuja, niin pyrkikää lähtökohtaisesti siihen, että te löytäisitte samoja asioita, mitkä viestii keskenään. Niin kuin esimerkiksi tässä tapahtumasekvenssikaaviossa on määritelty, että siellä on opiskelija, ohjaava professori, työpaikan ohjaaja ja osastoneuvosto, niin periaatteessa, jos te rupeatte, kun te taas rupeatte suunnittelemaan sitä teidän järjestelmää, millä te teette harjoitustyötä tai minkä te toteutatte harjoitustyössä, niin todennäköisesti joku käyttäjä, käyttöliittymä, tietovarasto tai jo mitä nämä aikaapurit muut vastaavat komponentit on sellaisia hyvin vakioita, että teidän kannattaa varmaan siitä lähteä liikkeelle, että nämä ominaisuudet tai toiminnot kommunikoi keskenään. No joka tapauksessa viestiä vaihdetaan ja lopulta me saadaan lopputulos. Sekvenssikaaviossa edetään ylhäältä alaspäin, viestit vaihtaa paikkaa ja se asia, mitä me on haluttu kuvata, saadaan lopussa valmiiksi. Jos me taas nopeasti käydään vielä laajennukset läpi, niin jos UML2 käytätte, niin ensinnäkin siellä on hienoisesti eri termejä. Siellä on yhteistyökaavioille ja tilakoneille ja muille vähän eriäviä nimiä kuin UML1. Se, minkä takia niitä nimiä vähän muuteltiin, ei välttämättä minullakaan aukea aivan täysin, mutta tiedätte sen, että tosiaan UML2 ja 1 on tosiaan hienoisesti eri nimet joillekin kaaviotyypeille. Ja UML2 nimenomaan sekvenssikaavioiden tapauksessa
otettiin tosiaan käyttöön silmukka, viittaus toiseen kaavioon sekä vaihtoehdot, haarautumiset ja muut tällaiset. Mahdollistamaan sen, että niitä kaavioita ei tarvitse ensinnäkään piirtää niin paljon, poistetaan saman asian toistoa niistä kaaviotyypeistä ja sen lisäksi pystytään määrittelemään tuolla uloimmalla laatikolla esimerkiksi se, että mihin järjestelmään tai käyttötapaukseen tai ominaisuuteen se nimenomainen sekvenssikaavio liittyy. Nämä nyt on tietysti piirtoteknisiä seikkoja hyvin monesti, mutta käytännössä niillä on, niistä on, tai niillä ei ole niin kuin sellaista pakottavaa ehtoa, että niitä olisi ehdottoman pakko käyttää, mutta itse esimerkiksi olen huomannut, että tuo alt on hyvinkin hyödyllinen ominaisuus, koska jos te määrittelette vaikka jotain niin kuin maksutapahtumaa tai tilaustapahtumaa tai ostotapahtumaa, niin se on ihan hyvä, että siihen pystyy saman kaavion määrittelemään ne molemmat lopputulokset. No, miksi mä sitten puhuin näistä asioista? Käytin ensimmäisen 10 minuuttia oikeastaan siihen, että kerroin teille uudestaan sen, mitä te jo tiedätte, kun te olette viime viikon luennon todennäköisesti käynyt kuuntelemassa täällä tai viimeistään netissä. Niin, no tietysti sekvenssikaaviot ja ylipäänsä kaikki UML:n kaaviot on sellaisia, että ne täydentää toisiaan. Tarkoituksena on se, että siellä on sellaisia kaaviotyyppejä, mitkä antaa lisää informaatiota toisistaan. Ja esimerkiksi tilakoneet on hyvin tavallisesti kytköksissä näihin sekvenssikaavioihin siinä mielessä, että tilakoneella sitten mallinnetaan niitä siirtymiä järjestelmän eri tilasta tai moodista tai asetuksesta toiseen. Eli käytännössä, jos sekvenssikaavio on alun perin luotu sitä varten, että me voidaan määritellä sitä viestinvaihtoprotokollaa, mitä kahden eri laitteen tai päätteen välillä menee, niin tilakoneella vastaavasti on tarkoitus mallintaa sitä, että mitä ne kaksi eri laitetta, mitkä keskenään vaihtaa viestejä, tai no useampikin eri laite itse asiassa, että missä tilassa ne on, mitä ne on sillä milläkin hetkellä tekemässä, mitä viestejä ne voi vastaanottaa ja mitä viestejä ne odottaa saavansa jonkun asian tapahtumiseksi. Kuten mainittu tuossa sekvenssikaaviossa, joka piirretään, niin siinä aina kuvataan yksi tapahtumaketju. Eli jos me halutaan saada jotain aikaiseksi, niin minkälaisia viestejä siellä systeemin sisällä menee. Kun taas tilakoneella vastataan enempi tai vähempi siihen ongelmaan, että minkälaisia viestejä joku tietty moduuli voi tietyllä ajanhetkellä saada ja millä tavalla se reagoi mihinkin saamansa viestiin. Eli käytännössä sen sijaan, että meillä olisi yksittäisiä sekvenssikaavioita, me tilakoneella mallinnetaan sen koko palikan, mokkulan tai jonkun muun jutun kaikki mahdolliset toiminnot tai ainakin tavallisimmat toiminnot. Tämä sitten myöhemmillä kursseilla, viimeistään testauskurssilla tai ohjelmistoylläpidon kurssilla, laajenee siihen suuntaan, että tilakoneesta on myös aika näppärää tehdä testausautomaatiotyökalu, joten periaatteessa näille tilakoneille ja muille tavoille määritellä, miten sen moduulin tai komponentin pitäisi reagoida eri vaiheissa. Tälle on itse asiassa jopa ihan käytännön sovellutuksia. No, jos meillä nyt on tällainen sekvenssikaavio, siinä on käyttäjä, käyttöliittymä ja tallennuspuskuri, eli siis käytännössä muistialue, johon vaan tallennetaan merkkejä, mitä käyttäjä on syöttänyt. Sille, mitä se oikeasti tekee, ei ole mitään merkitystä. Niin. Tässä on periaatteessa hyvin simppeli sekvenssikaavio. Eli käyttäjä voi käynnistää ohjelman, syöttää tekstiä, tallentaa ohjelman tai lopettaa. Se, mikä tässä kuitenkin on merkittävää, on se, että tämähän ei sisällä oikeastaan minkäänlaista järkevää informaatiota. Se kyllä hyvin tarkasti määrittelee sen, että mitä tämä systeemi tekee. Käyttäjä voi alustaa tämän ohjelman. Käyttäjä voi kirjoittaa tekstiä siihen editori-ikkunaan tai puskuriin tai mihin se nyt sitä ikinä kerääkään. Käyttäjä voi tallentaa sen sillä hetkellä esillä olevan informaation tai käyttäjä voi poistua.
jos me lisättäisiin tähän mahdollisuus ladata tiedosto tai avata joku tiedosto, niin tämähän olisi yksinkertaisimmillaan tai yksinkertainen mahdollinen esimerkki jostain Notepad-tekstieditori-ohjelmasta. Mutta se, mikä tässä on tärkeää huomata, on se, että tämmöinen esitystapa sekvenssikaaviolla ei välttämättä anna ihan hirvittävän paljon hyödyllistä informaatiota. Jos me tämä sama asia esitetään tilakoneena, niin periaatteessa meillä on hyvin tämmöinen yksinkertainen kokonaisuus, mikä määrittelee sen, että mitä se systeemi on milläkin hetkellä tekemässä. Eli meillä on jonkun verran määritelty uusia tiloja sille, että mitä se järjestelmä tekee. Meillä, jos me ei tiedetä sen tiedoston nimeä tai käyttäjä luo uuden tiedoston tai jonkun uuden profiilin tai muuta vastaavaa, ei ole vielä tallentanut mitään informaatiota, niin meillä ei silloin ole nimeä niille tiedostolle. Mutta jos me se ladataan tai tallennetaan kerran, sen jälkeen meillä on nimi, ja me voidaan käyttää sitä muuttujana täällä muissa ehdoissa. Vastaavasti sitä mukaan, kun käyttäjä tekee jotain, se systeemi siirtyy tilasta toiseen. Eli mitään ei ole tehty, jotain asioita on muutettu tai jotain asioita on tallennettu. Ja siinä vaiheessa, jos käyttäjä valitsee lopeta missään kohtaa, niin me mennään lopputilaan. Ja se, miten me mennään siihen lopputilaan, mihin asentoihin nämä kytkimet on jäänyt, eli mitkä tilat on ne, jotka on voimassa olevia tiloja, määrittelee sen, mitä huolta pitkin me mennään loppuun ja mitä dialogeja käyttäjälle näytetään ja minkälaisia asioita tapahtuu ja niin päin pois. Eli periaatteessa sama asia, kun esitetään sekvenssikaaviolla, me ei oikeastaan saada minkäänlaista hyödyllistä informaatiota ulos. Mutta jos me esitetään sama tämmöinen hyvin yksinkertainen editoriohjelma tilakoneena, niin me enemmän tai vähemmän pystytään näkemään siitä, että minkälaisia erilaisia optioita tai konfiguraatioita tai ominaisuuksia meidän pitää toteuttaa. Missä kohtaa meidän esimerkiksi pitää pyytää käyttäjältä sitä, että hei, sä oot lopettamassa ilman, että sä oot tallentanut viimeisimmät muutokset, tai vaihtoehtoisesti, mitä sen järjestelmän pitää silmällä tai seurata. Onko tehty muutoksia? No, mihin merkataan, että muutoksia on tehty? Onko meillä nimi tiedossa vai onko meillä uusi tiedosto kyseessä? Jos on uusi tiedosto ja lopetetaan, niin silloin se pitäisi oletuksena varmaan tallentaa. Jos me tiedetään nimi, niin me voidaan tarjota vaan tallenna ja lopeta vaihtoehtoa niin päin pois. Jälleen kerran korostan sitä, että vaikka tämä nyt on vähän tämmöinen yksinkertainen esimerkki, mikä on enempi tai vähempi otsalla nähtävissä, että näinhän se pitää toimia. Kaikkihan täällä on nyt varmaan jotain Notepadia tai vastaavaa joskus käyttänyt. Niin se ei kuitenkin ajatuksen tasolla sen tilakone ja mitä muuttujia meillä on ja mistä tilasta voi mennä mihinkin tilaan, on itse asiassa sellaisia asioita, jotka on viimeistään siinä vaiheessa mielenkiintoisia, jos me työskennellään tosiaan jonkun sulautetun järjestelmän tai sen laitteiden kanssa, missä on monta sensoria ja paljon laitteita ja muita semmoisia ominaisuuksia, jotka ei ole välttämättä niin itsestään selviä. Viime viikon esimerkissä, kun tallennettiin niitä tilautun lipun tietoja tietokantaan, niin siinä esimerkiksi tuli vastaan kohta, että se tietokannan ei tarvitse missään vaiheessa kuitata käyttäjälle, että se tieto on tallentunut ennen kuin se lippu tulostetaan. No, tämähän on tietysti ongelma. No, se edellisessä esimerkiksi sekvenssikaaviossa sitä esimerkiksi ei olisi pystynyt näkemään. Mutta jos me taas oltaisiin mallinnettu tilakoneella vastaava järjestelmä, niin meillä todennäköisesti täällä olisi ehto sille, että se tiedon pitää ensin olla tallennettu. Tai että se on tai tallennettu ja sen transaktion nimetty tai jollain tapaa sinne tietokantaan laitettu. Ja siinä tapauksessa, jos meillä on tallennettu ja nimetty tapahtuma, ja me voidaan suoraan vaan lopettaa ja kuntata se lippu ulos tulostimesta tai PDF-nä käyttäjäkännykkään. Eli tällaisia hyvin yksinkertaisia muuttujia ja asioita, joilla voidaan mallintaa sitä, että mitä se systeemi tekee ja minkälaisia asioita, siirtymiä ja tiloja sen järjestelmän pitää tukea. Tästä voidaan myös nähdä se, että
Jos meillä on järjestelmä, joka on juuri tallennettu tilassa, niin oikeastaan ainoa asia, mitä se pystyy tekemään, on joko lopettamaan tai siirtymään takaisin editointitilaan. Eli siis toisin sanoen, jos käyttäjä painaa jotain nappia, niin se menee takaisin editointimoodiin. Mutta esimerkiksi tässäkään järjestelmässä tallennettu tilasta ei voi suoraan hypätä takaisin tyhjään, koska sitä ei ole luotu ominaisuutena. Sehän tietysti tarkoittaa sitä, että jos meillä olisi tässä, nuoli tänne, niin silloin meidän ohjelmassa pitäisi olla luo uusi tyhjä tiedosto tai joku muu vastaava ominaisuus. No tässä sitä ei ole, joten sitä ei todennäköisesti tarvitse tukea. Siinä tapauksessa tietysti, jos täältä voidaan hypätä tyhjään, niin silloin varmasti tämän nuolen pitäisi myös muuttaa tuo niin kuin tiedoston nimi muuttuja takaisin nimettömäksi, koska silloinhan me puhutaan uudesta tiedostosta ja se konteksti on vaihtunut taas jonnekin muualle, mutta se on nyt sitten juuste halkomista, mikä menee jo vähän monimutkaisempaa esimerkkiin. No, joka tapauksessa sen lisäksi on olemassa myös yhteistyökaavio, collaboration diagram. Yhteistyökaavio on periaatteessa tapahtumasekvenssikaavio, mutta se on vaan siinä mielessä käännetty kyljelleen, että me ei niinkään olla kiinnostuneita esittämään sitä tapahtumaketjua aikajanana tai jonkunlaisena tämmöisenä niin kuin nuotituksena, miten laitteet kommunikoi keskenään. Jos meillä on paljon palikoita, mitkä vaihtaa yhden viestin keskenään, niin se sekvenssikaaviohan rupeaa äkkiseltään näyttämään semmoiselta typerältä portaikolta, joka vaan seilaa sen kaavion päästä toiseen. Siinä ei ole mitään hyödyllistä informaatiota. Joten me voidaan enemmän käyttää vaikkapa yhteistyökaaviota siihen, että me määritellään, mitä se systeemi pitäisi tehdä. Yhteistyökaaviossa käytännössä kaikki ne palikat, jotka meillä aikaisemmin oli näinä sarakkeiden otsikkoina siellä yläpäässä, on vallan lätkitty siihen kaaviokenttään. Ja se viestin vaihto sen välillä, ja mitä asioita tapahtuu, on ilmoitettu numeroina. Eli tuo viesti tapahtuu aina ensin, sieltä tulee jonkunnäköinen vastaus, sitten laitetaan tuonne informaatiota, no sieltä ei odoteta vastausta, voidaan muuttaa tuota komponenttia ja sen jälkeen muutetaan tuota komponenttia. Tässä esimerkkikaaviossa siis vaihdetaan ikkunan kokoa ja siis missä järjestyksessä kutsutaan eri palikoita vaikkapa Windows-ympäristössä. Että kun käyttäjä muuttaa ikkunan kokoa, niin sitten se ensin täyttää sen ikkunan alueen, piirtää reunat ympärille, vierityspalkin laittaa uuteen oikeaan kokoon ja otsikkopalkin laittaa uuteen oikeaan kokoon. Jos tämä ei sama esitettä sekvenssikaaviona, niin tässähän ei käytännössä olisi mitään muuta kuin yhteen suuntaan meneviä viestejä eri komponenteille, eli tämä olisi jälleen kerran samalla tavalla ei-hyödyllinen tai ei-kuvaava esitys sille tapahtumalle. Samanlainen esimerkki, mikä oli tuossa luennolla, tai tuo aikaisempi sekvenssikaavio siitä, että mitä käyttäjä voi tehdä silloin, kun se editoi yksinkertaisella editorilla simppeliä tiedostoa. Niin tietysti siinähän on se ominaisuus, että jos me tehdään tästä sekvenssikaavio, missä vain yksi kerrallaan laitetaan jokaiselle komponentille viesti, niin okei, se on täysin paikkansa pitävä, mutta sillä informaatiolla ei tee mitään. Mutta yhteistyökaavio on vaihtoehtoinen esitystapa jo pelkästään senkin takia, että jos meillä on paljon komponentteja ja moduuleja, jotka keskimäärin vaihtaa hyvin vähän viestejä keskenään, niin me saadaan esitettyä isompi määrä asiaa yhdessä kaaviossa, koska se kaavioiden piirteleminen ja dokumentaation tekeminen ei ole itse tarkoitus UML2. Itse asiassa viime viikolla juttelin Helsingin yliopiston vastaavaa kurssia pitävä henkilön kanssa, joka oli ideoinut tällaisen harjoituksen, että siellä viikkoharjoitusryhmässä piirretään luokkakaavioita kirjaimellisesti tuopialusen takapinnalle korostaakseen sitä faktaa, että se UML-suunnittelun ei ole välttämättä tarkoitus olla semmoinen tekninen ja monimutkainen asia. Että mikä
harjoiteltiin hyvin pienelle paperinpalalle tai kirjaimellisesti tuopin aluselle sitä, että miten sä selität toiselle henkilölle asian. Se on vähän enempi tai vähempi niin kuin UML-alias, mutta se nyt on ehkä vähän yliampuva homma minun mielestä ruveta toteuttamaan. Joka tapauksessa yhteistyökaaviosta kannattaa muistaa siis se, että se on tehokkaampi tapa esittää asioita, jos kaaviossa on paljon komponentteja ja vähän toisilleen viestiviä juttuja. Eli käytännössä, jos te näette tällaisen esitysasun, niin se on niin täsmälleen samoja asioita kuin sekvenssikaaviossa. Ne on vaan kuvattu vähän eri tavalla, koska se on tehokkaampaa esittää informaatiota, ja monesti myös yhteistyökaaviossa ajatuksena on se, että se saattaa olla joku isompi tai monimutkaisempi asia, mitä me ollaan toteuttamassa. Jos siinä on paljon moduuleja, paljon komponentteja, niin se tarkoittaa sitä, että siinä on useampi osa, mitkä liittyy sen yhden asian toteuttamiseen, kuten tässä esimerkiksi tämä ikkunan koon muuttaminen. Sen sijaan sekvenssikaavio on nimenomaan tarkoitettu siihen kohtaan, missä meillä on niin kuin kaksi oliota tai objektia, jotka viestii keskenään jonkun rajapinnan yli, että mitä tapahtuu silloin, kun vaikka network adapteri tai front ja back vaihtaa keskenään informaatiota, tai siis ja network adapteri ottaa yhteyden jonnekin toiseen paikkaan ja kättelee palvelimelle tai tietovarastolle tai jonnekin muuhun vastaavaan paikkaan. Yhteistyökaaviossa ajatuksena on enemmän se, että mitä se koko järjestelmä teknisesti tekee silloin, kun toteutetaan jotain monimutkaisempaa juttua, mihin osallistuu enempi komponentteja. Tuossa on vielä toinen esimerkki yhteistyökaaviosta. Eli käytännössä siinä syötetään tilausta. Siinä kohtaa, kun klikataan valmista, niin se järjestelmä rupeaa tietokannasta pullaamaan dataa. Tarkastaa, että onko meillä varastokirjanpidossa kaikkia esineitä. Jos on, poistaa niitä sitä mukaan sieltä tai merkkaa ne varatuiksi. Ja jos jotain puuttuu, se jättää siitä varauspiketin. Ja jos kaikki onnistuu niin kuin elokuvissa, niin käyttäjä saa lopulta kohdassa 7 vahvistuksen siitä, että okei, tuotteet on varattu, mihin sinä lähetetään. Eli käytännössä meillä on useampi toimiva komponentti. Meidän ei esimerkiksi tässä kohtaa tarvitse ottaa mitään kantaa siihen, että kun tämä varastohallintotyökalu rupeaa omaa systeemiä hyväksi käyttäen laittamaan lisätilauksia tai tikettejä. Tämä taitaa olla kuolemaisillaan tämä laite, mutta ei se mitään tuo näyttäisi toimia. Niin tosiaan, niin jos se nyt kuolee kokonaan, niin sitten mä siirryn ilmeisesti taas pitämään puhetta niin kuin videokastoon, mutta ei se mitään. Niin, meidän ei tarvitse siis ottaa kantaa siihen, mitä tässä kohtaa tapahtuu. Ei varmasti sekvenssikaaviossakaan, me siis viitataan vain itteemme, eli se lisätilaustarve ja tilauksen tekeminen täällä on vaan kuitettu sillä, että se tapahtuu siinä tilanteessa, jos me ei pystytä varaamaan itsellemme sellaista tuotetta, joka kirjanpidon mukaan on jo olemassa. Ja käytännössä tässä näitä komponentteja olisi useampi, varsinkin jos me nämä vielä leväytetään tästä auki, että se rupeaa kutsumaan itsensä ja tekemään omia sisäisiä tilauksia. Se systeemi, niin sekvenssikaaviostahan tulisi aivan järjetön sekasotku. Joten käytännössä yhteistyökaaviolla, tällä collaboration diagramilla, me pystytään osoittamaan tämä looginen ketju siitä, että mitä viestejä paikasta toiseen menee. No, yleisesti ottaen tässä on jonkun verran välissä kalvoja, mitkä puhuu siitä, että mitä näillä eri tiloilla ja ominaisuuksilla on sitten tarkoitus mallintaa. Suomen kielessä tila tarkoittaa montaa asiaa. Se voi tarkoittaa myös sitä, että kun mennään jonnekin nurkkaan muovipussi päässä haistelemaan pikaliimaa, mutta tällä kurssilla kyseessä ei ole se asia, vaan ylipäänsä se, että mitä eri tiloilla halutaan kuvata. Jos me puhutaan teknisestä tilakoneesta tai hyvin matalan tason systeemistä, niin silloinhan me varmasti tarkoitetaan, että mitä jotkut muistipankit sisältää tietoja, mitä muuttuja arvoja on, mitä viestejä lähetetään. Mutta yleisemmin me voidaan kuvailla myös monia muita asioita.
Viime viikolla me nopeasti näytin esimerkkinä sen veden eri tilat, vesi, höyry, jää, no tietysti plasma ja niin päin pois, mutta ne siitä puuttuu. Vastaavasti me voidaan myös määritellä erilaisia ajoneuvoja tai erilaisia käyttötarpeita tai erilaisia muodeja, missä meidän systeemi on. Toinen vaihtoehto meillä voi myös olla, että se on jonkinlaista kontekstuaalista tietoa, informaatiota. Minkälaisia luokitteluja meillä on? Vaikka kirjastossa joku kirjantila, onko se hyllyssä lainassa varattuna, toimituksen eri vaiheet tai vastaavasti sitten joku prosessin eri suoritusaskelmat, missä jos meille tulee vaikka ilmoitus siitä, että meidän ohjelmassa on joku bugi, niin mikä sen bugin tila on? Ollaanko sitä selvittämässä, onko siitä tehty tiketti, ollaanko sitä varmentamassa, että se ylipäänsä löytyy, onko se korjattu, onko se menossa ensi viikolla työn alle, onko se työsuunnittelussa, niin päin pois. Eli käytännössä se, mitä nämä tilojen mallintaminen nyt tarkoittaa enempi tai vähempi UML-näkökulmasta, voi tarkoittaa joko teknistä asiaa, jossa me mallinnetaan sitä, miten se joku laite toimii tai tekninen artefakti toimii. Tai vaihtoehtoisesti me voidaan mallintaa myös sitä, miten prosessi toimii tai mitä tapahtumia ollaan tekemässä, kun joku asia pitäisi saada hoidettua. Ja se ei varmasti yllätä teitä, että näille molemmille löytyy oma kaavio, aktiviteettikaavio ja tietysti tilakonekaavio, jotka mallintaa kahdella eri tarkkuustasolla tarvittaessa asioita. Tämä oli viime viikolla. Tämä on siis veden tilat eri asennoissa. Jos meillä on nestettä, se voi höyrystyä tai jäätyä. Jää voi muuttua takaisin nesteeksi. Höyry voi tiivistyä takaisin nesteeksi ja niin päin pois. Ottamatta kantaa sellaisiin fysikaalisiin poikkeustilanteisiin, joita jotkut alkuaineet, elementit, molekyylit pystyy tekemään. No joka tapauksessa ohjelmiston näkökulmasta meillä vastaavasti voi jälleen kerran olla tilanne, missä meillä on aivan mieletön määrä erilaisia tiloja, koska ohjelmat on abstrakteja tuotteita. Niissä on niin just niin monta tilaa, ominaisuutta ja toimintoa, kun meillä on tarpeelliseksi nähty suunnitella. Ja tämä on just se syy siihen myös, minkä takia niitä asioita joskus pitää miettiä. Jos me ajatellaan esimerkiksi käyttöliittymän näkökulmasta jotain kontekstisensitiivistä nappia, niin siinähän on mahdollisuus tehdä se oikein tai mahdollisuus tehdä se todella pahasti väärin. Vastaavasti esimerkiksi niinkin yksinkertaisissa asioissa kuin ihan taskulaskimessa on monesti sellaisia painikkeita, jotka saattaa reagoida asioihin eri tavalla. Vastaavasti rannekellossa, älypuhelimessa, kännykässä, muualla on käyttöliittymäpainikkeita, jotka saattaa tehdä eri asioita riippuen siitä, mitä me just sillä hetkellä ollaan tekemässä. Ja jossain vanhemmissa Nokian puhelimissa oli se keskipainike, joka oli aikanaan vallankumouksellinen keksintö, koska me pystyttiin ohjelmallisesti määrittelemään, mitä se tekee. Se oli siis niin kuin huikea tajunnan räjäyttävä asia siihen aikaan. Mutta vastaavasti kyllähän tällaisia niin kuin keskipainike-ominaisuuksia edelleenkin puhelimista löytyy. Toisaalta niin löytyy myös monista muista paikoista. Jos esimerkiksi useimmilla verkkosivuilla varmaan olette huomanneet, että jos te klikkaatte sitä sivuston logoa, niin se heittää teidät takaisin alkuun. Tai vaihtoehtoisesti on tiettyjä elementtejä, jos te painatte disketin kuvaan, niin se todennäköisesti tallentaa sen teidän ohjelman. Mutta jos me taas muutetaan sitä kontekstiriippuvaisuutta siten, kuten esimerkiksi VR-lipunvaraussysteemi teki aikanaan, että siitä VR-logosta tapahtuu vähän erilaisia asioita, mutta sitä ei vaan oikeastaan selitetä käyttäjälle, mitä se on tekemässä. Se saattoi olla varaa uusi lippu, se saattoi olla keskeytä tapahtuma, se saattoi olla valitse juna tai saattoi olla mitä tahansa sattuukaan, mikä nyt tietysti oli käyttöliittymällinen ongelma, mutta joka tapauksessa se yläkulmassa oleva VR-logo oli joka tapauksessa suunniteltu sellaiseksi, että sillä voidaan vaihtaa sen lippupalvelulaitteen tilaa muodista toiseen. No mitä se milläkin hetkellä sitten teki? Oli taas sitten mallinnuksesta liittyvä juttu. Mutta joka tapauksessa, jos me puhutaan
vaikkapa tilakoneella tai tehdystä määritelmästä, niin ajatuksena on nimenomaan antaa informaatiota siitä, että mitä milläkin hetkellä voi tapahtua tai mitä mistäkin elementistä painamalla, kytkintänappia painamalla tapahtuu seuraavaksi. Ei se vahingossa se kännykkä ole laite, missä aikaisemmin oli 3 fyysistä nappia virtapainikkeen lisäksi, ja nyt niitä ei taida enää olla niinkään monta. No, tietysti, jos me taas puhutaan aktiviteettikaaviosta tai mennään vähän pidemmälle, niin me voidaan käytännössä myös puhua prosessiohjauksesta. Kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin jos me tehdään jotain monimutkaisempaa ohjelmistoprojektia tai meillä on joku tapa käsitellä vaikkapa testikäyttäjiltä tai asiakkailta tulleita valituksia, viestejä, bugi-ilmoituksia ja muuta vastaavaa, niin siinä tapauksessa meillä myös on varmastikin tarve määritellä jonkunlaiset askeleet sille, että mitä me tehdään. Jos esimerkiksi joku iso lakka tyyliin, vaikka Microsoft, saa asiakaspalautteen, niin jos se koskee sitä, että heidän järjestelmään on syötetty vanhentunut luottokortti, jota ei voi vaihtaa, koska se on oletuskortti, tai vaihtoehtoisesti heidän tuotteestaan on löytynyt bugi, tai sä oot kiinnostunut ostamaan jotain heidän tuotteitaan, niin he tietenkin toimivat eri tavoilla näiden eri asiakkaiden kanssa. No tietysti se, että mitä ne asiakkaat laitetaan tekemään, ei sitä varmasti, se ei varmastikaan riipu sen asiakaspalveluhenkilön mielenjuolahduksista, että mitä tälle nimenomaiselle tyypille sanotaan, tai no ainakin voisi toivoa, että firmojen tämmöinen niin kuin prosessiputki ei perustu päästä kertoimeen, mutta joka tapauksessa se on määritelty, mitä tehdään. Käytännöllisempi esimerkki voi ehkä olla se, että jos meillä testauksessa löytyy uusi bugi, olisi sitä asiakkaan löytämä tai käyttäjän löytämä tai kenen tahansa löytämä, se naputtaa siitä bugi-ilmoituksen, laittaa mahdollisesti mukaan kuvan kaappauksen jotain muuta lisäinformaatiota, ja pistää sen ylös tietokantaan, että hei, löytyi tämmöinen virhe. Tämä lähettää se verkkolomakkeella tuonne tarkastamattomien tietokantaan. Ja meillä varmaankin tulee seuraavaksi kysymys, että mitäs nyt tehdään. Jonkunhan se pitäisi varmasti lukea. Jonkun pitäisi vaan katsoa, että onko se ylipäänsä olemassa. Koittaa replikoida se ja varmentaa, että tämä on nimenomaan ohjelman aiheuttama virhe, eikä sen käyttöön laitteiston aiheuttama virhe. Ja jos se ohjelman virhe on sen, tai siis se on ohjelmavirhe eikä laitteiston virhe, niin siitä varmaan pitää merkata ylös se, että okei, tämä pitää tarkastaa, tämä pitää korjata, jonka jälkeen se varmaankin pitää arvioida, että miten pikaisesti se pitää korjata. Et onko se showstopperi, asiat menee aivan pieleen, rakennus syttyy palaamaan tyylinen virhe, vai pelkästään on sellainen ongelma, että ääkköset ei näy oikein tai nimi tulostuu väärin tai jotain muuta vastaavaa. Sen jälkeen jonkun pitää korjata se, jonkun pitää tarkastaa, että se korjaus on tehty, ja sen jälkeen se vielä pitää merkata sinne tietokantaan, että tämä on kertaalla jo korjattu. No, monessa tapauksessa tällaisten asioiden hoitamisen on omat työkalunsa, jotka tietysti sisältää suoraan sen työvälineet, että mitä missäkin vaiheessa tehdään, mutta käytännössä jos me ollaan toteuttamassa jotain isompaa projektia, missä meillä on monia tiimiä, toimijoita tai meillä on offsite-työntekijöitä, muuta vastaavaa, niin meidän varmaan on myös hyvä määritellä ja mallintaa, todentaa jonnekin, että miten tämä homma tehdään, mistä informaatio löytyy, muuta vastaavaa. Niin tällaisten tilojen tai prosessiohjauksen juttujen mallintamiseen vastaavasti käytetään sitten aktiviteettikaaviota. Jos tilakoneella mallinnetaan mekaanisia tiloja, laitteen tiloja, ja niin aktiviteettikaavioilla vastaavasti mallinnetaan prosessin tiloja ja niin kuin liiketoiminta lähtökohtaisia ihmisten tekemisiä ja menemisiä ja muita vastaavaa. No, käytännössä prosessiohjauksessa siis on kyse siitä, että kun meillä on yhtään enemmän ihmisiä mukana hankkeessa, yli 10, yli yksi tiimi, muuta vastaavaa, niin ihmisten pitäisi pystyä tietämään, mitä heidän pitää tehdä, mistä he saavat informaatiota, mitä kuka muukin tekee. Ja niin kuin mä joskus aikaisemmalla luennolla mainitsin, niin yksi tärkeimpiä asioita, mitä testaajat itse asiassa tarvitsee,
on tieto siitä, että kuka tätä on aikaisemmin roplannut, kenen kirjoittamaa koodia tämä on ja keneltä voisi kysyä lisää informaatiota. No tietysti, koska eletään realistisessa yhteiskunnassa, niin mehän emme voi koskaan luottaa siihen, että ihmiset toimii oikein. Kaiken vaan pääsääntöisesti, jos meillä on yhtään niin enempi ihmisiä, vaikka tuo noin 40 henkilöä, niin meillä pitää olla jonkunnäköinen määritelty tapa ohjata sitä toimintaa ja kaaosta. Viimeisen käytännön esimerkin tällä luennolla näette noissa kurssia koskevissa ohjeistuksissa, jossa juuri teen tätä samaa hommaa. Eli kun meillä on merkittävästi yli 10 henkilöä tekemässä asioita, niin meidän pitää tehdä huomioita ja linjanvetoja siitä, miten tiettyjä asioita hoidetaan. No anyway, joka tapauksessa prosessiohjauksessa ei siis ole kyse mistään sellaisesta, että pomo on katolla vetelemässä vivuista ja asioita tapahtuu, vaan se on enempi tai vähempi sitä, että määritellään vaan tavat, miten asioita hoidetaan, miten tilaus käsitellään, kuka hoitaa varastokirjanpitoa, kuka hoitaa laskutusta, miten laskutus hoidetaan, miten bugit raportoidaan, miten muutokset ohjelmakoodiin hyväksytetään, tarkastutetaan, miten se organisaatio toimii. Jos me käytetään vaikka jotain Scrum-lähestymistapaa, niin sen lisäksi sillä me määritellään se, miten me sitä ohjelmistoa kehitetään, mutta miten se muu putiikki toimii. Kuten esimerkiksi vaikka se, että mistä kerätään näitä asiakaspalautteita tai kuka huolehtii asiakkaalta tulleista bugiraporteista, miten ne lisätään niihin tiketteihin, että mitä me ollaan tekemässä, muuta vastaavaa toimintaa. Ja tämä on kaikki nimenomaan prosessin ohjaamista. Eli jotta me pystytään huolehtimaan siitä, että kaikki nämä 40 henkilöä tämän esimerkkiorganisaation tapauksessa pystyy tekemään oman hommansa kunnolla, niin meillä pitää olla määriteltynä perustapahtumille jonkunlainen lista siitä, että mitä tehdään, kuka tekee, mihin informaatio tallennetaan ja missä järjestyksessä asioita hoidetaan. No, tietysti näissä kaavioissa, kuten sanottu, on hyvin paljon yhteisiä asioita. Tilat, eli ne mahdolliset, kaikki mahdollisuudet, mitä se systeemi on milläkin hetkellä tekemässä, onko se käynnissä sammutettuna, odottaa syötettä, odottaa viestiä, onko se onko tallennettu, editoitu sisältö ja muuta vastaavaa, mitä tuossa aikaisemmassa esimerkissä näette. Eri siirtymät, eli mitä erilaisia asioita on mahdollisuus tehdä. Alkutila, eli missä asennossa kaikkien kytkimien ja muuttujien ja informaatio ja muu vastaava pitää olla sillä hetkellä, kun aloitetaan. Ja lopputila, eli siinä vaiheessa, kun käyttäjä vetää töpselin seinästä tai lähtee ovet paukkuen menemään, niin mitä se systeemi tekee huolehtiakseen siitä, että kaikki informaatio jää talteen, yhteydet on sammutettu oikein, palvelin tietää, että tämä sessio on päättynyt, eikä jää turhan päin odottelemaan, että sieltä koskaan tulisi mitään muuta tietoa, tai että voidaan laittaa tietokantaa informaatio, että tässä on tämä transaktio, tallenna se ylös ja sulje yhteys, niin päin pois. Ja ylipäänsä, jos me puhutaan tilakoneesta, niin tosiaan tämähän on periaatteessa vielä alemmalle tasolle mentynä vahvaa matematiikkaa. Me nyt ei tällä kurssilla mennä siihen matemaattiseen puoleen tai joukko-oppiin. Siitä on olemassa oma kurssikin sitten myöhemmin teille, mutta ja noissa luentokalvoissa taitaa olla yksi esimerkki, missä esitellään tilakonetta vähän matemaattisemmalla tasolla, mutta tämän kurssin puitteissa riittää, kun te nyt ymmärrätte suunnilleen, miten tämä mallinnus toimii. Eli käytännössä tuossa on vielä lista siitä työvaiheista, mitä jälleen kerran kannattaa tehdä silloin, kun te olette suunnittelemassa tai toteuttamassa tilakaaviota. Tämän viikon tehtävissä on muistaakseni ainakin 1-2 sellaista tehtävää, joissa suosittelen kaikissa, että hyvin läheisesti tutustutte siihen tai näihin esimerkkeihin, mitä näillä luentokalvoilla nyt tulee. Eli käytännössä tuossa on komponentit, mitä tila
kaavio tilakone sisältää. Meillä on tämä vähän luokan näköinen kokonaisuus tässä. Siinä määritellään, eli mitä tapahtuu, kun tähän tilaan siirrytään, mitä pitää tapahtua, ja tästä lähdetään pois. Mitä tapahtuu silloin, kun tässä tilassa ollaan, ja jotain muita eventtikohtaisia tietoja, joita voidaan sitten hyödyntää muuten. Jos te piirrätte kaaviota, niin useimmiten riittää, kun tämä informaatio on ladottu jonnekin tekstinä. Teillä on tämä tila, eli tämmöinen laatikko. Sitten teillä on siirtymiä kuvaamassa nuolia. Vähän ehkä myös infoa siitä, että mitä siinä pitää tapahtua. Meillä on aloituspiste ja meillä on lopetuspiste. Ja kaikista tärkeintä näissä tilakoneissa on ymmärtää se, että se kokonaisuuden on tarkoitus aina lähteä käyntiin tästä pisteestä ja jossain kohtaa päätyä tänne. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että se pitää olla silleensä atominen tapahtuma, että me välittömästi päädytään lopputilanteeseen, vaan tuo lopputilanne on se, että siinä vaiheessa, kun se laite lopettaa toimimisen, niin mennään tuohon lopputilaan. Eli käytännössä tässä on hyvin yksinkertainen CD-soitin. No tietysti jotkut teistä saattaa jo kysyä minulta, että mikä on CD-soitin, mutta ette te niin nuoria ole, että te ette niitä kiekkoja olisi jossain vaiheessa nähnyt. Mutta jos meillä on hyvin yksinkertainen CD-soitin, tuolta aloitetaan, eli soitin käynnistetään ja mennään soittimen alkutilaan, eli meillä on alustusvaihe, missä meillä on luukku auki ja se systeemi vaan odottaa, että jotain tapahtuu. No, alustus kun on saatu päätökseen, luukku on avattu muuta, niin sitten se odottaa, että jotain tehdään. Ja jos joku laittaa, painaa playtä, laittaa luukun kiinni ja laittaa kiekon sisään, niin mennään soittotilaan, jossa me voidaan keskeyttää tai jatkaa soittamista, tai jos levy loppuu tai painetaan stop-nappulaa tai ejektiä, niin sitten avataan luukku, kiekko voidaan ottaa pois ja jäädään auki tila odottamaan, että jotain tapahtuu. Jos käyttäjä painaa virtakatkaisinta, niin silloin mennään lopputilaan, eli käytännössä systeemi vaan lopettaa toimintansa. Eli käytännössä hyvin yksinkertaisia asioita. Silloin kun laite käynnistyy, me tehdään alustustoimenpiteet, luultavasti pientä self-checkia, testataan, että moottori tuo tai tuo niin kuin lukupäät ja muut toimii, sensorit toimii, muuta vastaavaa. Sitten meillä on yksi oletustila, missä odotetaan, että käyttäjä päättää aloittaa soittamisen. Jos se painaa luukun kiinni tai painaa playtä, niin luukku menee kiinni ja soitto alkaa. Jos se painaa pauseen, niin keskeytetään. Jos se painaa playtä, niin jatketaan. Jos me ollaan soittamassa jotain ja painetaan playtä, niin todennäköisesti se systeemi ei reagoi asiaan millään tavalla, koska sen ei tarvitse tehdä mitään. Se jatkaa soittoa, joka on jo käynnissä. Vastaavasti, jos me painetaan stoppia, niin soitotilasta mennään takaisin auki tilaan. Ja sitten kun käyttäjä jossain vaiheessa painaa virtanappia, niin se systeemi sammuu. Hyvin yksinkertaista. Tai hyvin yksinkertainen tapa mallintaa tämmöinen peruslogiikka jollekin laitteelle, mikä ei käytännössä tarvitse edes välttämättä minkäänlaista näyttöä, muuta käyttöliittymää, pari painiketta, että sitä voidaan pyöritellä ja kaiuttimesta rupeaa tulemaan musiikkia. No vastaavasti, jos meillä on pöytälamppu, siinä nyt harvemmin on näyttöä kiinni siinä laitteessa muutenkaan, mutta tämä on se, mutta jo, silloin kun aloitetaan, niin se laite on pois päältä. Vedetään kerran narusta, niin saadaan 50 wattia lanka päälle. Vedetään narusta 50 wattin kohdalla, niin 50 sammutetaan ja laitetaan 100 wattin lanka päälle, eli se palaa vähän kirkkaammin. Ja sitten vedetään toisen kerran narusta niin molemmat päälle ja se palaa todella kirkkaana. Ja sitten neljännen kerran, kun vedetään narusta, niin se sammuu. Eli käytännössä semmoinen perinteinen pöytälamppu, mitä te olette varmasti nähneet monessa muussakin, monessa paikassa, todennäköisesti teillä työpöydälläkin on semmoinen, mitä pystyy siihen kosketuspintaan täppimään sormella tai vetämään langasta määrittelemään eri kirkkausasteen. Käytännössä laite, millä ei ole mitään tekemistä tietotekniikan tai ohjelmoinnin tai muun kanssa,
mutta kuitenkin mallinnettu tilakoneella sitä ajatellen, että se kaveri, joka niitä mekaanisia kytkimiä rupeaa sitten virittelemään siihen sitä lamppua varten tai joka joutuu suunnittelemaan sen sähköpuolen siihen, että se ei polta sitä lediä ja sytytä koko taloa palaamaan niitä lankoja vetelemällä, tietää nyt suunnilleen, mitä sen pitää tehdä, joten periaatteessa tuon speksin pohjalta osaava sähkömekaanikko tai sähköasentaja osaa sulle sen lampun rakentaa. No tietysti sitten, jos meillä on joku abstraktimpi asia, niin me huetaan lähestymään tilakoneen sijaan aktiviteettikaaviota. Tästä kannattaa varmastikin huomata se, että meillä on edelleenkin samantyylisiä asioita määriteltynä. Meillä on alkutila, meillä on lopputila, meillä on tapahtumia täällä välissä, mutta nämä tapahtumat ei itse asiassa enää ole niin hirvittävän teknisiä tai yksityiskohtaisia, niin kuin ne noissa muissa esimerkkeissä on ollut. Sen takia tämä onkin jo itse asiassa aktiviteettikaavion puolella. Eli käytännössä me aloitetaan tuolta, asioita tapahtuu. Tuossa kohtaa meillä on haarautuminen tai hajoaminen useampaan suuntaan. Tämä palkki tarkoittaa sitä, että asioita tapahtuu samanaikaisesti tai ne lähtee liikkeelle samaan aikaan. No, tällä kertaa meillä ei ole mitään muuta kuin 3 tietokannasta hakua. Ne suoritetaan todennäköisesti eri prosesseissa tai on tarkoitus suorittaa eri prosesseina tai pyytää niitä eri paikoista. No sitten kun ne palautuu, ne tulokset, niin niistä koostetaan raportti ja systeemi on sen raportin koostamisen jälkeen menee pois päältä. Jos me toteutettaisiin tämä hakutehtävä Pythonilla, hyödyntäen rinnakkaisia noita prosesseja, fredejä, niin todennäköisesti tämä nyt ei olisi kuin muutama koodirivi lisää. Mutta esimerkiksi jos me tehdään jotain luokittelutietokonetta tai luokittelusysteemiä, joka vaikkapa hakee kaikkien aluelehtien sivuilta tuon HTML-dumpin ja sieltä selailee sanoja ja katsoo, että mitkä on tänä päivänä ollut ihmisiä kiinnostavia asioita, niin todennäköisesti tuo rinnakkaistaminen on pirun paljon tehokkaampaa kuin ottaa niitä peräjälkeen niitä lehtien tietoja. No käytännössä tämä nyt menee taas vähän ohi asiasta, mutta anyway, tällä kaaviolla enempi tai vähempi kuvataan sitä, että tämä haku tehdään rinnakkaisesti eikä peräkkäisinä toimenpiteinä. Tästä olisi hyötyä sellaiselle henkilölle, jonka tehtävänä on ylläpitää tai suunnitella laajennuksia tai muutoksia tuommoiseen vaikkapa just johonkin webcrawleriin, joka hakee informaatiota, tai vaihtoehtoisesti johonkin analysaattoriin, että missä kohtaa meidän kannattaa ruveta sitä informaatiota läpikäymään. Jos me ruvetaan siinä, jos oletetaan vaikka, että tuo ykköskannasta haku on hirvittävän paljon nopeampi kuin nämä 2 muuta työvaihetta, niin se on hyvin mahdollista, että me aloitetaan analyysin tekeminen jo siinä kohtaa, kun tuo on valmistunut, kun taas todellisuudessa me tämän systeemin käyttäytymisestä pystytään tietämään, että se raportti valmistuu jossain vaiheessa ja se ilmoittaa siitä todennäköisesti erikseen. Joten me sen sijaan, että me ruvetaan näitä yksittäisiä dumppeja käymään läpi, meidän kannattaa varmaan odottaa tuo koko kokonaisuus ja ryhtyä vasta siinä kohtaa tekemään jotain suodatusta karsintaa tai muuta analyysivaihetta. No tietysti tuossa on vielä esimerkki tai toinen esimerkki tilakaaviosta. Siinä ilmoittaudutaan kurssille. Voitte katsoa näitä esimerkkinä tarkemmin myöhemmin. Tässä kaaviossa kannattaa huomioida, että siinä on tuolla timantilla kuvattu ehtotilanne. Eli tuossa kohtaa, kun aloitetaan ilmoittautuminen joutentilasta, niin meillä on if-else-valinta. Eli jos meillä on OK, tai jos me pystytään, jos esitiedot täyttyy, niin siinä tapauksessa tehdään tuo vaihe. Jos esitiedot ei täyty, niin tehdään tuo vaihe. Molemmat tosin palauttaa sen systeemi samaan tilaan, joten siinä mielessä erohan ei ole merkittävä, mutta joka tapauksessa tilakaavioissa ja työvälineissä voi olla myös tällaisia else- tai haarautumisehtoja. No,
Tuossa vastaavasti raportti, missä käydään läpi sitä, että tulostetaanko me joku, tai siis tilakone siitä, että tulostetaanko me, ja aktiviteettikaavio siitä, että tulostetaanko me raportti. Kun te vähän enemmän sitä tulkitsette, niin huomaatte, että systeemi on rakennettu siten, että jos ero edellisen raportointikauden ja uuden kauden välillä on riittävän merkittävä, niin silloin me suoritetaan tulostus, muussa tapauksessa me vaan ohitetaan se työvaihe. Eli sitä ei tarvitse tulostaa tai siitä ei tarvitse erikseen lähettää huomautusta tai informaatiota tälle käyttäjälle tai toiminnanvalvojalle, koska ne raportit on niin lähellä toisiaan, että niissä ei ole merkityksellistä informaatioeroa. Lopulta sitten, jos me taas tehdään ihan täysin abstraktia mallinnusta, niin me voidaan käyttää aktiviteettikaaviota, joka on siis periaatteessa tilakoneen eräänlainen muoto, mutta siinä puhutaan vain hyvin paljon yleisemmistä asioista. Eli käytännössä jälleen kerran meillä on alkupiste, meillä on työvaiheita, ja tässä tapauksessa, kun puhutaan näistä uimaradoista, niin niillä kuvataan sitä, että mikä osajärjestelmä missäkin kohtaa toimii. Jos te kiinnitätte tähän huomiota tai mietitte yhtään enemmän, niin tämähän on periaatteessa käyttötapauskaavioista kasailtu viritelmä. Eli meillä on yksi järjestelmä tässä, sillä tehtäviä toimintoja, ja nämä komponentit kutsuu toisiaan eri järjestelmistä. Tässä tapauksessa tilauksen vastaanoton, valmistuksen ja toimituksen järjestelmistä tai prosesseista, ja lopputuloksena me päädytään siihen, että toimitus on jälleen kerran kirjattu ja arkistoitu. Vastaavasti, jos me toteutetaan sama rinnakkaisilla vaiheina, hyödyntäen kaikkia tähän asti esitettyjä komponentteja, niin aloituksessa meillä on jo jonkunlainen tilaus, meillä on haarautumiskohta, missä tehdään samanlaisia asioita, tehdään samanaikaisia asioita logistiikan ja laskutuksen puolella. Eli logistiikka rupeaa hoitamaan sitä toimitusta ja laskutus yllättäen rupeaa hoitamaan laskuttamista. Mennään vaiheesta toiseen ja tässä kohtaa, jos meillä on kiireellinen tilaus tai siitä on maksettu enempi tai joku muu ehto voimassa, niin siinä tapauksessa me voidaan tehdä pikatoimitus, muussa tapauksessa normaali toimitus. Eli käytännössä enempi tai vähempi me voidaan näiden uimaratojen ja laatikoiden ja eri toimintojen ja haarautumisehtojen avulla määritellä sitä, että miten organisaatio abstraktilla tasolla toimii. Jos me taas käytetään tilakonetta ja määritellään tarkasti sitä, miten se systeemi on tarkoitus reagoida erilaisiin syötteisiin, napinpainalluksiin tai muihin, niin silloin me määritellään myös sitä, että missä tilassa se systeemi on, mitä muuttujia siinä saattaa olla, mitä pitää tapahtua, että mennään tilasta toiseen. Se on tilakoneen tai tilakaavion käyttöä. Jos me puhutaan aktiviteettikaaviosta, niin meillä on hyvin yleisen tason ominaisuuksia, joilla määritellään enempi tai vähempi sitä, mitä se organisaatio tekee tietyn tilanteen sattuessa. Oli se nyt sitten tosiaan yhteydenotto tai tarjouksen tekeminen tai tilauksen vastaanottaminen tai palautteen kerääminen tai mikä tahansa muu työvaihe. Käytännössä vähän samaan tyyliin kuin mitä joku vesiputouskaavio tai Scrum määrittelee sen, miten ohjelmistokehitystä tehdään, niin tällä toiminta- tai aktiviteettikaavioilla voidaan speksata sitä, miten meidän organisaatiossa joku tietty asia toteutetaan. No, joka tapauksessa vielä viimeisenä kerran esimerkkinä, eli siis se, mistä tässä nyt lähdettiin liikkeelle, oli se, että jos meillä on tietynlainen tapaus kyseessä, niin sekvenssikaaviolla ei saada kiinni mitään hyödyllistä informaatiota. Se vaan näyttää nuolia yhteen suuntaan ja tietoa menee jonnekin. Varmasti täysin oikein tai asiallinen sekvenssikaavio, ei siinä mitään. Sisältää kaiken informaation ja se kaikki informaatio on aivan oikein määritelty, mutta tämä kuvaus itsessään ei anna mitään hyödyllistä lisäinformaatiota. Jos me toteutetaan tämä sama tilakaaviona, niin me nähdään jo eri siirtymiä, me nähdään asioita, mitä pitää seurata. Me nähdään informaatiota, josta meille on hyötyä siinä vaiheessa, jos me ollaan se tyyppi, jonka homma on koodata
tämmöinen työväline kasaa. Mitä arvoja pitää seurata, minkälaisia muutoksia voi tapahtua, vähän jo iteroida sitä, että mitä ominaisuuksia siihen työvälineeseen pitää tehdä. Esimerkiksi tämän editorin tapauksessa sellainen muutos, kun luo uusi tiedosto, ei ole tarpeellinen. Sä avaat sen kerran, jos sä avaat sen tyhjänä, niin silloin sä voit tallentaa ja nimetä sen, mutta tämä tilakone ei määrittele esimerkiksi tilannetta, missä sä luot uuden tiedosto. No, tämä on triviaali esimerkki siinä mielessä, että tämä on hyvin itsestäänselvää informaatiota, mutta joka tapauksessa se määrittelee sen, että miten tämä systeemi toimii, reagoi erilaisiin käyttäjän tekemiin syötteisiin, mitä käyttäjä voi ylipäänsä tehdä ja miten asiat toimii. No, jos me mennään tästä kaaviosta yksi pykälä eteenpäin, nähtävästi Windows 3.1 aikaan, tämä paljastaneen sen, että tämä kuva on ehkä hieman vanha. Mutta näiden tilasiirtymien välillä, kun me annetaan hommaksi koodarille ruveta tuon aikaisemman kuvauksen perusteella käyttäytymisen eri tilojen välisestä siirtymien välissä suunnittelemaan, miten se systeemi toimii, niin käytännössä jos me tehdään tosi maailman esimerkki, niin kaikki nämä editoit tiedostoa, tallennat tiedosto, nimeät tiedosto, ylikirjaa, muuta vastaavaa, siirtymät on sellaisia, joille löytyy tosi maailmasta sitten jo ihan oikeita näkymiä, kuvauksia, mitä pitää kysyä, mitä informaatiota ottaa kiinni. Vaihtoehtoisesti myös se, että jos meillä on tilakone, niin miten kaikki ne eri vaihtoehdot, toiminnot, ominaisuudet on toteutettu käyttöjärjestelmän puolella tai käyttöliittymäsuunnitelmassa. Kun meillä on tällainen dialogi-ikkuna, niin mitä painikkeita siihen esimerkiksi tarvitaan käyttäjälle, että se pystyy siirtymään oikeaan paikkaan. No, tuossa projektityössähän teidän pitää käyttöliittymä suunnitella, no, tilakonetta teidän ei siitä tarvitse tehdä. Mutta esimerkiksi se, että jos meillä on eri vaihtoehtoja, niin mitkä kaikki vaihtoehdot pitää olla sallittuja ja mitkä kaikki vaihtoehdot pitää olla suljettuja. No, joka tapauksessa siinä nyt on muutama esimerkki tänäänkin tällä luennolla mainittu sellaisista kaaviotyypeistä tai asioista, jotka UML:stä on hyödyllisempiä silloin, jos teidän pitää tehdä matalamman tason suunnittelua tai määrittelyä. Kuten aikaisemmalla luennolla tai viime viikolla itse asiassa muistelisin sanoneeni, oli puhetta siitä Ariane kantoraketista, jossa nimenomaan tilakoneella tehdyn mallinnuksen puitteissa saatiin selvitettyä se, että minkä takia se koko systeemi meni täysin pieleen. Vastaavasti tilakoneella tai mallipohjaisella testauksella pystytään nykyään tekemään hyvin hienostuneita automaattitestausympäristöjä ja järjestelmiä, jotka pystyy mimikoimaan tai näyttelemään 10 000–100 000 käyttötuntia jollekin ohjelmalle. Ja sen takia tilakoneet ja tuommoisten tilojen välillä siirtyminen ja mallintaminen on itse asiassa hyödyllistä informaatiota teidänkin osata ja ymmärtää, koska te pystytte noilla tilakoneilla ei pelkästään mallintamaan sitä, miten se systeemi toimii tai mitä sillä tehdään. Mutta jos me käännetään se tilanne ympäri, niin te pystytte mallintamaan sen, mitä se käyttäjä tekee tai saattaa puuhailla sen systeemin kanssa, jolloin te pystytte rakentamaan sellaisia laitteita tai robotteja tai automaatiotestaustyövälineitä, jotka leikkii sitä käyttäjää. Sen sijaan, että te istutte sen näppäimistön ääressä tekemässä sekavia asioita, koettaessanne saada sen systeemin menemään sekaisin, tai koetatte opettaa jonkun kissanne painamaan space-näppäintä aina, kun ruudulla välähtää sitä varten, että se antaa satunnaisia syötteitä siihen systeemiin. Niitä voitte esimerkiksi tilakoneiden tai tuon ohjelmiston eri tilamallien avulla rakentaa työvälineitä, jotka testaa sitä systeemiä, ymmärtää, mitä sen laitteen pitäisi tehdä, ja koittaa saada sen sekoamaan sen takia, koska ne koittaa tehdä juttuja, joita sen systeemin ei olisi tarkoitus tehdä, tai tehdä asioita, joihin sen systeemin ei ole tarkoitus reagoida. Ne on pirun paljon fiksumpia ratkaisuja kuin monet aikaisemmin olemassa olleet asiat. Eli käytännössä se, että vaikka tämä nyt saattoi ehkä kuulostaa
hienoisen tylsältä tämä asia, mitä tässä puhuttiin, niin joka tapauksessa, kun te etenette niin kuin ohjelmistotuotannon aihepiirissä eteenpäin, oli se sitten testauksen suuntaan tai web-kehityksen tai minkä tahansa muun suuntaan, tai vaihdatte sähkötekniikalle tai luette sähkötekniikan sivuainetta ja menette sulautettuun ohjelmointiin, niin todennäköisesti tilakoneet ja tämmöinen toiminnan tilojen mallintaminen on asioita, jotka teille tulee joka paikassa vastaan. Eli siitä perusideasta on hyvä saada kiinni jo tässä vaiheessa. No joo, eli mennään nyt kuitenkin siihen vielä, että mitä nämä hallinnolliset asiat oli. Eli toisin sanoen tämä kurssiin liittyvä prosessiohjaus, joskin aktiviteettikaavio on siitä, mitä tällä luennolla tehdään, ei välttämättä, tai mitä tällä kurssilla tehdään, ei välttämättä nyt olekaan vielä piirretty. Joka tapauksessa harjoitustehtävistä, palautuksesta, nyt kun näitä piirtotehtäviä meillä on, niin olette varmastikin huomanneet, että myös noi kurssiassistentit on pistäneet linjoille videon, missä näytetään se, että miten kaavioita ja muita elementtejä palautetaan osana viikkotehtävien palautuksia. Me emme tarkoituksella aliarvioi teitä ketään. Tämä ei mene sinne niin kuin haistattelulinjalle, mutta ottakaa huomioon se, että koska tällä kurssilla on yli 300 opiskelijaa, se tarkoittaa sitä, että tällä kurssilla on myös yli 1500 viikkopalautusta. Jos te käytätte mitä ikinä sattuu systeemeitä, osalla on OneDrivea, osalla on Dropboxia, osalla on joku Applen systeemi, osa tekee sitä, osa tekee tätä, osa tekee tuota, niin me ei voida jokaista erikseen pyytää tarkastamaan, että katsotko asetukset tai et heitä ei anna oikkia meille, että mennä katsomaan näitä. Ja muutenkin se tekee tästä hommasta vaikeaa. Eli teille on laitettu video nettiin, missä näytetään, miten nuo asetukset laitetaan ja miten esimerkiksi kuvia jaetaan osana vastauksia. Meillä on hyvin yksinkertainen linja. Jos tehtävän vastaus ei näy tarkastavalle opettajalle, niin siitä ei anneta pisteitä. Me ei pyydetä jälkikäteen korjaamaan asioita, me ei pyydetä tai ilmoiteta, että hei, sulla on nyt asetuksessa jotain pielessä, vaan jos me ei pystytä siihen vastausta näkemään, silloin se on hylätty tehtävä. Ja me emme ole tehty tätä sitä varten, koska me ollaan ikäviä, tai no pääosin sitä varten, koska me ollaan ikäviä ihmisiä, vaan siksi, koska me näitä palautuksia tosiaan on niin paljon, että me ei pystytä tekemään minkäänlaista tällaista niin kuin hoitoklinikkaa näiden virheellisten konfausten korjaamiseen. Verkossa on ohjeet. Jos teillä siitä huolimatta on epäilys siitä, että se teidän palautuksenne ei välttämättä toimi, niin menkää harjoitusryhmään, kysykää siellä tuolta harkkojen pitäjältä tai sitä ryhmää pitävältä assarilta, että toimiiko tämä nyt tekemäni palautus, ja jolloin he voivat tarkastaa, että oletteko te laittaneet ne kuvien näkyvyydet ja muut asiat oikein. Jos olette, niin tämän jälkeen tiedätte, miten se tehdään, ja voitte tehdä saman jatkossa kaikille muille kalvoille. Tai siis kalvoille, vaan siis kaikille palautuksille, jokaiselle kuva- ja kaaviopalautukselle, mitä te nyt sitten ikinä niihin tehtäviin ne vastaatte. Ja sen lisäksi, kuten jo heti luennon alussa huomautettiin, niin harjoitustyöryhmä pitää ilmoittaa tämän periodin loppuun mennessä. Tänä vuonna syksyllä se on 16.10. kello 16. Eli tämän viikon perjantai, kun päättyy, niin kaikki ne teistä, jotka haluaa tämän kurssin tänä vuonna loppuun tehdä, teidän pitää olla jossain harjoitusprojektiryhmässä. Projektiryhmän ilmoittamistyökalu sulkeutuu, ja seuraava työkalu, johon te voitte palauttaa niitä asioita, vaatii sen, että te olette jonkun ryhmän jäsen. Jos teillä ei ole omaa ryhmää vielä tässä vaiheessa, niin ilmoittautukaa yhden hengen ryhmänä. Tämä ihan vaan sitä varten, että meillä on suunnilleen alustava käsitys siitä, miten monta näitä töitä ollaan tekemässä, ja ketkä työskentelee missäkin ryhmässä, ja ylipäänsä, että tämä homma lähtee jossain vaiheessa kaikkien osalta käyntiin.
Vielä kerran muistutan siitä, että on ihan oikeasti hyödyllistä aloittaa sen projektitekeminen jo tässä vaiheessa, koska se lopullinen dokumentti kuitenkin tulee olemaan tavallisesti 25-30 sivua asiaa sen annetun pohjan päälle mietittyinä juttuina ja katsottuina asioina sillensä, että se kokonaisuus on järkevä ja yhdenmukainen. Ja viimeisenä asiana tosiaan ensi viikko on syysloma tai kautta tenttiviikko, joten ensi viikolla ei tule uutta videota, ei tule uusia viikkotehtäviä. Ja tämän luennon viikkotehtävien palautus on, kuten aina, tästä tämän viikon keskiviikkoiltapäivästä lomaviikon keskiviikkoiltapäivää. Eli jos haluatte pitää täyden lomaviikon, niin suosittelen, että palautatte ne tehtävät tämän viikon aikana. Mitään muita erikoisjärjestelyjä meillä ei ole. Ja kun lomat on lusittu, niin toisessa periodissa jatketaan samoilla periaatteilla kuin tähänkin asti. Eli ryhmät on, harjoitusryhmät on samaan aikaan ja luennot ilmestyy keskiviikko iltapäivään mennessä kurssisivuille Moodleen, mistä voitte niitä käydä katsomassa. Ja joko lukee kalvot läpi tai kuunnella tämän videon läpi ja sen jälkeen ryhtyy tekemään viikkotehtäviä tai katsoa, miten pitäisikö projektia tehdä eteenpäin tai muuta. Mutta muistakaa se, että ensi viikolla ei julkaista uutta luentoa, ensi viikolla ei julkaista uusia tehtäviä, mutta kaikesta huolimatta tämän viikon tehtävien palautus on ensi viikon puoliväliin mennessä, niin kuin normaalisti. Ja tässä vaiheessa siis ei oikeastaan enää ole mitään muuta sanottavaa kuin se, että ne, joilla on ensi viikko vapaata, mahdollisuus pitää vapaata, toivottavasti nautitte siitä. Ja erityisesti niille, jotka katsoo näitä videoita tuplanopeudella, niin mulla ei oikeastaan ole mitään muuta sanottavaa kuin se, että hyvää lomaa. Ja muille ihan perinteisesti kuulostamatta skifien eläimeltä, eli hyvää lomaa ja palataan asiaan toisen periodin ensimmäisellä viikolla.